Eli hypätäänkö me heti kun maintakki mennään, vai otetaanko me se eka frata? Hypätään varmaan heti. Hypätään heti, mutta pennataan pari sekkaa, että pääsee tohon iholle. No niin, sit mentiin. Tapellaan. Olkaa tässä reunassa vaikka eikä älkää hyökkikö vaikka vielä. On tässä on... Heti vaan pitää mennä hei. Joo, no mene kimppuu. Se on yksi frätti mikä tulee. Nyt mulla on semmonen fiilis, että tullut. No. Joku kuka vei akku... No niin, nyt se sit tuli. Pysykää hengissä. No niin, ja takaisin nyt sinne jo. Tappakaa, kovempaa, lyökää sitä. Älkää viekö kuitenkaan akku. No niin, ja sit backi. Sit takaisin. Älkää viekö akroa. Huutakaa prossia vaikka mulle välillä. Pois! Pois. No niin, ja takaisin. Ja nyt... Nyt mä alan huutamaan vähän tarkemmin, ettei ihan noin aikaisella tulla. Antakaa joku kultapossulle vähän helata. Joo. Vittu nyt mennään. Pois. Pois. No niin, ja takas. No niin, nyt sit sinne takaisin. No nyt minä kuolen häkkeellä. Mulle tuli joku vittu. Vittu vei takrut. Ei vaan minkään. Takaisin vaan. Juokaa nyt vielä prottopulloja aina, jos se vanha on loppunut. Cooldown. Pois! Takaisin. Ei ihan vielä. No niin nyt. Vähän varokaa, se on Nixonin tankkaus, niin se ei agro pysy niin hyvin. No niin. Nyt kauimmaiset liikkukaa jo. Go. Tasku kans mene. Tule. Havokki, tule. Liikkukaa. No niin, nyt vedetään tää. Monta prossaa sillä oli? Alle 40, tää on helppoa vittu. 30 ajottavasti. No niin, me vedetään tää. Tuokkaa ne kasa. Vittu siihen tuli toi. Vittu, täällä on yksi satana homo mun kimpussa. Vittu, eiks toi immuuni nyt voi tehdä tolle jo? Mitä se tekee tossa? Heittäkää joku druidi innervate mun basalle. En oo täällä kannu. No ei oo vittu. Minä huusin. Joo. Vittu by fire people. 3 prossaa. No niin nyt. Tulee kiire. Miksi tää yksi on banissis? Voi vittu, kuka banissis 2 kertaa? Nyt vaan kaikki mahdolliset kuulot ja kaikki. No niin sit valmiin jo liikkumaan. Tää tappaa. Hakatkaa sitä siihen ja sit olkaa valmiin menee paikalle. Ui vittu, tää menee. Tää menee aso. No niin. Tää menee, yksi on kuollut. Nyt No, sinne vittu. Ja nyt sitä DPS ja nyt tapetaan se jätkä. Vittu kuolee saatana, mä oon ihan hiessä. No niin, varokkaa. Kuka lensit siellä. Joo, mie on tässä. No niin, takaisin iholle. Vittu.
Me ollaan itkee tää. No niin. Monta prossaa, Vittu toi kelpaa prosentteja kuolee saa. pois iholta. Hiilatkaa nyt sitä ispiä joku ees. Takaisin. Joo, täältä tulee täältä. Takaisin. Monta prossaa. DP:ssä. Ei vittu Seleni dela se. Ei pystynyt Eikä yhtään. minkään. Monta prossaa. Umpailla kuolee. Pois. Irti, pois ranget. Taas takas. Takaisin. Noniin, antaa mennä. Tamake! Vittu Tamake! Nyt sitä Neitsi hakkaa, raktorinen neitsi Tamake hakkaa. jätkä. Mana loppu. Irti vielä. Kiinni. Ja takaisin. Itse kun te rakepottuu, mitä vaan. 8, 6, 5, Ampukaa! 3, vei vittu. Jaa! Kuole! Jaa! New player. Vittu kuole! Jaa! On paska. Jaa! Näin! Ei vittu. Ei helvetti! Tapettiin Rakro. Ressut! Älkää menkö luuttimaan. Onko Free for All luutties? On varmaan. On. Niin mitä, lupasko Seleen puhua täällä jotain vai? Mitä tää on meni? Ei vittu. Me tehtiin se jätkät. Ei vittu oo mikään. Ei vittu engel, todella. Hyvä. Alkaa itsestään saada. Oi. Milloinkaan kaikki haluais päästä luuttamaan. Lukeekohan käynyt Medved Henk. Ai tekiskö vielä luututa vai? Tekis mieli. Patlu! Vetsi Milloinko Mitä sieltä pääsee? Saako mennä? Saamme Mitä tuolla. sieltä tuu? Netherwind. Vittu, Roku droppi. 2x Mitä vittu tai Netherwin piippana? Nyt se minne alkoi. No niin. Oi, mitkä Helvetti. No voi vittu, kun saatana paskan Rokuen ringin vaan droppaa. Tuota ei mitään priistikamaa. Kyllä on perseestä. No hyvä Mä vain, tiedän, tuossa priestikamaa tarvitakaan. No tarvitaan. Mitä voi tulla 2 kertaa samat housut? Mitä vittua? Vittu toi muuten meni kauniisti. Oliks ekojen sonssien niinku ennen niitä niin 31% ja 1 kuoli? Oli, me ollaan ihan Oli- sairaan kovin. Vittu se meni hyvin.